5 oikee, helppo, 241. Vasen helppo, plus 4. Pikku nyppy oikee, täys minus 3. Ja vasen helppo, plus 5. Vasen helppo, 151. Nyppy jatkaa oikee, helppo, plus 230. Vasen helppo plus ylös 140. Nyppy 120. Oikea eri 4. Ja vasen eri 2. Ja vasen eri miinus 8. Oikee eri 180. Nyppy 8. Oikee helppo 100. Ja vasen eri miinus risteys 4. Ja vasen helppo plus 220. Lyhyt oikee täys miinus, jatkaa vasen helppo, jatkaa oikee täys miinus 5, ja vasen helppo jarru 5, oikee hidas risteys 8 ylös, vasen täys 380. Vasen täys 260. Nyppy 150. Vasen helppo plus 150. Nyppy 150. Oikee helppo 100. Vasen helppo 7. Nyppy 300. Oikee helppo 5. Nyppy jatkaa vasen täys miinus 100. Oikee helppo 201. Vasen helppo plus 120. Vasen helppo plus lopussa yli 180. Oikee helppo plus 8. Vasen helppo plus 250. Nyppy. Jatkaa oikee täys 350. Ja oikee täys miinus 180 jarru nyppy. Ja oikee helppo 230. Oikee eri 5. Vasen eri 7. Oikee täys nyppy. Jatkaa oikee täys 150. Ja risukasa vasen helppo 130. Nyppy rytky huomio. Oikee täys miinus 150. Nyppy rytky huomio tämä. Vasen helppo plus 4. Oikee helppo 5.
Nyppy 3. Ja vasen helppo, pirun pitkä 2. Oikea eri 4. Ja oikea eri -5. Vasen helppo 3. Nyppy 8. Nyppy 5. Ja vasen täys 280. Oikee helppo. Jatkaa vasen helppo maali. 8. Ja nyppy oikee helppo.